No, leivät paahtuu ja eilistä kantarelli juttu on tässä nyt en löytänyt isompaa pannua. Ne pomppas sieltä. Niin mikä tää? Kattila, eikö siis pannun kanta. Tää oli jääkaapissa näin. Eilen illalla tuli tehtyä. Niin äsken kun rupesin nostaa, että mä laitan lautaselle jonkun verran ja sitten mikron. No, ja rupesin tästä kantta nostamaan. Tapahtui näin. Miten tää saa irti tämän kannen tästä? Tässä ei ole koodilukkoa. Miten vitussa? Tää lyyvä. Niin tää voi laittaa niinku ylös alasinkin. Tää kun nassiset. Niin. Tää on vaan niinku. Tää on kyllä semmonen vakuumi, että ihan voi pyöritellä. Sinne jää. Herkkusini. Ei herkku, kun kantarelli. Kermavaahdolla. Kastikkeella mikäli. Tää on ihan juntturassa. Ei se mitään, kun ruvetaan leipiintymään näitten kanssa. Ja tarkoitus on tietysti voidella ja vähän juustoa ja noin kun saisi tonne mikroon, niin tai ainakin yksi kolmasosa tai jotain. Tiedä, tää on niin vaan tönkkä suolattu. No, pitää ruveta ehtii jotain työkaluja. Tää on tosta tommonen. Mitä vittu, kaksi. No tää on kun kiinalainen peli, että miten näistä pääsee eroon toisesta tikusta yhdellä käillä pyöräyttämällä. Noin. Tää survasta tänne. Vittu, ei mä. Se on reuna. Mutta voisi niinku puhkaista, eli se olisi happea. Oi perse. Ei muuta kuin adios. Se on saatana koko pannun. Sain saatana sen irti. Oli nyt tää junttura, se alipaineen kehittänyt toikin viritys. Ei muuta kuin ääntä kohi. Miten tää? Näin. Onnenpyörä missä ei oo. Mihin kohtaan pysähtyy. Tää on niin hyvä soppaa. Alkaa. Maistuu. Mut selvä. Jatketaan. No niin, nyt on taas toi on lämmitetty. Ja tää mössö pitäisi saada siirretty näiden leipien päälle. Ja sitten kun se oli mikrossa 2 minuuttia, mikrokupu on sitten tän näköinen. On avaruuskuvio.
töhnä ja muuta, mutta mikro on puhas. Et sinällä. Niin, ja sitten seuraavaksi. Piimää. Pieni lasi piimää aina tekee hyvää. Mettäs tiedätte. Näin. Tää on nyt harukka ottaa tohon sydämiin mukaan. Nyt saa hämmennettyä ja sitten leikattua ja niin poispäin. Toisaalta kun nämä leivät heittäis tuohon päälle, niin... Olisiko idea? No ihan samaa kummin päin sen syö. Näin päin. Nyt näyttäis se kivemmalta, kun se olisi tuossa päällä. Vieläkö tää on vitun kuuma tää lautanen? Ai. Että pystyy laittaa tohon. Niin kyllä mä haluan sen siihen. Pause. No nyt se on tyhjä. No vieläkin sormia polttaa. Niin posliiniä. Tää rupeaa näyttää niinku... Antapa tästä puuttuu se vihreä. Tää on se mun ravintola-annos. Ja sitten toi pitkä piimä. Hyvä liuta. Raikas rasvat. Niin kuin minäkin. Et näillä mennään. Näin kun syömme. Ja kattoo Australian Masterchefi. Jos ei ole tänään tullut uutta sitä Suomen versioa. Siis kellohan on 1.34. No, mutta nyt syömään. Moi! No, mä odotin keittiöstä. Tää on jo puoleksi syöty tää leipäannos. Elikkä tuota niin, milas toinen leipä vehettävänä. Ja voin sanoa, että maittavaa. Ja piima on aina hyvä. Ja siellä on sitten Suomi Masterchefi porukka selittämässä ja niin poispäin, mutta eiköhän jatketa tätään mättämistä. On se kanttarelli vaan niin hyvää. Elikkä nami nami ja jatketaan.